Tervetuloa nyt tähän viimeiseen rytistykseen. Nyt tekee mieli sanoa sillä runeberiläisittäin, että olen ollut mukana monissa sodissa. Ja tämä tämänpäiväinen taistelu, mä oon tykännyt tästä päivästä siinä mielessä, että täällä on ollut erittäin hyviä ja laadukkaita puheenvuoroja ja jotenkin tämä... Onko se sitten tästä edustuksellisuudesta johtuvaa tai muuten, mutta tämmöinen vahva asiantuntijuus on niin kuin päällimmäisenä mulla mielestä. Hyvää te ja hyvää kaikki panelistit ja hyvää tästä tulee. Kuporen tutkija Sari Karttunen käy nyt käsiksi tuossa barometrissa aika monessa kohtaa esille nousseisiin tutkimustarpeisiin ja sitten vielä omasta tutkijapositiostaan käsin pohdiskelee sitä, että minkälaista tutkimusta ja tiedonhankintaa taiteen kentällä tarvitaan. Ole hyvä, Sari Karttunen. Kiitos. Ja toivottavasti kaikki ehtivät ottaa kahvia. Meillä oli vähän kiire tuossa ilmeisesti. Mä sain tämmöisen otsikon, että minkälaista tutkimusta ja tiedonhankintaa taiteen kentällä tarvitaan. Ja mä jäin sitä miettimään sitten, kun mä vakavammin rupesin tätä katsomaan ja sain sen raportin käsikirjoituksen eteen, niin mä rupesin miettimään myös tätä kysymystä, että tarvitaan kenen mielestä, että puhunko mä nyt siitä, miten ne vastaajat siellä kyselylomakkeissa on tämän asian nähnyt, vai puhunko mä jotenkin niin kuin tälleen, katson ylempää tai sanon, että tämmöistä nyt tarvittaisiin. Ja mä ajattelin, että mä vähän yhdistän näitä asioita. Eli kerron siitä, että miten tässä taiteilijajärjestökyselyssä ihmiset on vastannut tähän, että mitä tietoa tarvittaisiin, ja kommentoin sitä ja ehkä teen muutamia ehdotuksia vähän senkin pohjalta, mitä täällä myös tänään on puhuttu. Ja sitten tämä positio, täällä on kaikki julistaa positiota, niin kaikkia tutkijapiireissäkin aina tämä positio on tärkeä, että mistä näkökulmasta puhuu, niin mä oon ollut siis Taiteen keskustoimikunnan tutkimusyksikössä 80-90-luvulla tutkijana. Tein siellä taiteilija-asematutkimuksia, tutkin julkista rahoitusta, erilaisten tukimuotojen niin kuin kehitystä ja niiden vaikutuksia. Sitten olin seuraavilla vuosikymmenillä 2000-luvulla kulttuuritilastoissa tilastokeskuksessa ja sitten 2010 tulin Kuporeen. Ja siellä nyt aika monenlaista asiaa sitten tähänkin mennessä on tullut tehtyä, muun muassa kulttuuripolitiikan indikaattoreja ja ohjausvälineiden vaikuttavuuden. Siis arviointi on tänä päivänä aika semmoinen yleinen sana tuolla Kuporessa tutkimuksenkin sijaan. Ja sitten, ja nyt ehkä tämän päivän tämä aihepiiri liittyy, 2013 tehtiin yhdessä Työterveyslaitoksen kanssa opetushallituksen toimeksiannossa tämmöinen ennakointitutkimus, kuvataiteilijoiden tehtävän kuva ja osaamistarpeet tulevaisuudessa. Ja sitten mä olen mukana tuossa Arts Equal-hankkeessa, jonka Pia Houni tuolla aikaisemmin jo paneelissa mainitsi. Se on Suomen Akatemian rahoittama ja meillä on Kuporessa siihen yhteisötaiteeseen erikoistunut alaryhmä. Ja kaiken kaikkiaan tuossa hankkeessa pohditaan näitä taiteen mahdollisuuksia edistää tasa-arvoa yhteiskunnassa. Tässä on sitten jotain poimintoja siitä, miten näissä järjestöissä on nähty tämä tutkimus ja tiedon tarve. Ja tämä on tehty tässä ennakkokyselyssä, joka oli käsittääkseni, korjatkaa tutkijat, jos on ymmärtänyt väärin, että taiteilijajärjestöjen toiminnanjohtajille tehty tämmöinen ennakkokysely. Ja siinä on tämmöinen avoin kysymys, ja se oli muotoiltu aika laveasti, ja se on juuri tämä otsikko tässä, että millaista tutkimusta ja tutkimustietoa järjestössä ne ja taiteen alalla ne tarvitaan. Ja vastaukset tiivistetään tuossa Kuporen taiken raportissa, että tutkimustarpeet ulottuvat laajalle sektorille. Ja tarkoitti sitä, että joillakin aloilla kiinnitettiin huomiota joihinkin hyvin pieniin, kyllä varmasti hyvin elintärkeisiin kysymyksiin, liittyen vaikka tekijänoikeuden yksityiskohtiin tai jotain tällaista. Ja sitten oli sellaisia vastauksia, jotka katto ihan, ei pelkästään taiteen, vaan koko kulttuurikentänkin tai koko yhteiskunnan. Ja päällimmäisenä näistä nyt sitten, ehkä se tietenkin tällä barometrillahan oli teema,
niin vaikka tämä kysymys on näin yleinen, niin varmasti sitten se teema oli mielessä, kun vastattiin tähän, että jäsenistön tai taiteilijoiden toimeentulo, tulonmuodostus, työllistyminen, työllistymismuodot. Se on hyvin tyypillisiä, mitä Taiteen keskustoimikunnan tutkimusyksikkö aikoinaan käsitteli tutkimuksissaan. Ja näitä kaikkia teemojahan tässä on tänään käsitelty, niitä ei nyt ehkä kannata ihan kaikkia tässä käydä läpi, mutta toi moniammattisuus, mikä täälläkin nousi, oli yksi teema, joka itseänikin kiinnostaa, ja nämä osaamiskoulutus, täydennyskoulutustarpeet myös, uusien koulutusohjelmien perustaminen kenties, sen tyyppisiäkin siellä tuli esiin. Työolot, työehdot nousi esiin muutamissa. Ja sitten tämä iso kysymys tästä ilmaisesta työstä ja tästä näistä loputtomista käyntikorttien tekemisistä vapaaehtoistyöstä. Se oli kyllä hyvin leimaava niille vastauksille. Ja sitten itse jäisi miettimään sitä, että liittyykö tämä nyt siihen, että jotenkin tämä ilmainen työ olisi yhtäkkiä lisääntynyt. Mä vähän epäilen, että näin. Tästä ei ole kysymys, vaan se on esimerkiksi tässä MU-sopimuksen yhteydessä. Se on tullut esiin tästä tämä teema, että miksi taiteilijoille ei makseta, mutta mä itse ensimmäistä kertaa havahduin tähän asiaan, yli 10 vuotta sitten tein haastatteluja nuorista kuvataiteilijoista, jotka oli siis kansainvälistymiseen liittyen. Ja siellä esiintyi jo semmoisia kannanottoja, että jotkut jo ulkomaille muuttaneet, niin boikotoivat suomalaisia gallerioita ja museoita, koska he olivat niin kuin nyt sitten oppineet sen, miten muualla maailmassa toimitaan. He olivat sitä mieltä, että heille pitää maksaa museoissa korvaus, että siivoajillekin maksetaan korvaus, miksei taiteilijoille. Ja olivat sitten sitä mieltä, että tämä suomalainen galleriajärjestelmä on ihan omituinen, että taiteilija maksaa galleriasta vuokraa ja sitten se taiteilija hakee siihen apurahan, jos se nyt sitten saa sen apurahan. Joka tapauksessa vuokraa jostain sitten kuitenkin saatava, että tämä järjestelmä, jossa gallerista ei ota mitään riskiä, taloudellista riskiä, niin on aivan outo. Ja tämä tuli silloin, että mä epäilisin, että se ilmainen työ, sitä on ollut pitkään, mutta se on vähän nyt semmoinen asia, mihin on niin kuin ehkä kansainvälistymisen myötä. Kyllähän se MU-sopimuskin, niin kuin Ruotsin malleja ja mitä malleja siinä nyt on otettu, se keskustelu on herännyt, että ei tämä nyt ihan täysin uusi asia ole. No, sitten yksi, mikä minua nyt tuon AACIKOL-hankkeen kannalta kiinnosti tuossa, joka tuli siis niissä vastauksissa, oli tämä kysymys tasa-arvosta. Tasa-arvosta rekrytoinnissa, palkkioissa, etenemisessä, esille pääsyssä. Ja mun mielestä siitä on täälläkin tänäänkin puhuttu aika paljon. Sitten toinen iso teema-alue niissä vastauksissa oli tämmöinen toimintaympäristöanalyysi, semmoinen taustatieto sitä järjestön toiminnan kehittämistä varten, alan tilaa ja kehitystä koskeva perustieto, perustilastot, niitähän puuttuu vielä moniltakin taiteen aloilta sellaisia perustilastoja. Esimerkiksi Freimissä tehdään juuri, on aloitettu työ kuvataiteen tilastojen kehittämiseksi. Mutta sitten tätä perustietoa kentästä ja sen rakenteesta, että osataan sijoittaa asiat oikeisiin paikkoihin ja pystytään laatimaan suunnitelmia niin kuin asioiden eteenpäin viemiseksi. Rahoituksen kehitys on tietysti yksi sellainen asia, josta halutaan tietoa. Ja eihän siis niin kuin valtion rahoituksestakin on hirveän vaikea saada tietoa, koska ei se budjettikirja sillä tavalla aukene. Ja pitkiin aikoihin ei ole nyt tehty myöskään semmoista tutkimusta siitä, että mihin valtion rahoja on sitten kulttuuripuolella mennyt ja mistä kaikista rahoista niitä on mennyt, niin niitä tulee muualtakin kuin OKM:n kulttuuribudjetista. Mutta ihan siis, että jos ajatellaan yksittäisiä taiteen aloja, niin on aika vaikea saada tällä hetkellä selvää siitä, että mistä ja kuinka paljon julkista rahaa tulee. Ja sitten tämmöiset, yleisötutkimus kuuluu sellaisia, joita ei kauhean paljon mainittu. Mä usein mietin sitä taiteilijoiden kanssa keskustellessa ja haastatteluja ja kyselytutkimuksia niin kuin kattoessani, että kuinka paljon siitä puhutaan siitä yleisöstä ja saavutettavuudesta ja tämmöisestä asiasta. Ei kovin paljon, ei tässäkään siitä kauhean paljon puhuttu. Puhuttiin kyllä ehkä vähän enemmän markkinoista, myynnistä, viennistä ja näkyvyydestä.
vertailut yli taiteen alojen, eri toimialojen, maiden ja alueiden oli myös semmoinen useinkin mainittu asia. Sitten tuohon oli hyvin yleisesti muotoiltu tuo kysymys, niin sitten muut kuitenkin näille järjestöille niiden omaan tarpeeseen. Niin siitä sitten totta kai ne vastaukset aika pitkälle rajoittuu tähän näkökulmaan. Et järjestön toiminnan kehittäminen ja jäsenistön palveleminen on yksi näkökulma, sitten tämmöinen lobbaus ja legitimaatio. Ja siihen toiminnan kehittämiseen samoin kuin lobbaukseen tarvitaan tietoa esimerkiksi siitä, että kuinka se oman taiteen alan ihmisten määrä sillä alalla on kehittynyt. Paljonko koulutuksesta tulee ihmisiä, miten ne työllistyy, miten ne saa toimeentuloansa. Se on siis tarpeen sen työn tekemiseen siellä järjestöissä, mutta sitä tietoa tarvitaan myös lobbaamisesta. Ainakin hyvin paljon on käytetty sitä semmoista argumenttia, että mennä vuosina ainakin, että meidän taiteen alamme niin kuin ammattikunta on kasvanut näin ja näin paljon, mutta meidän apurahat ovat kasvaneet näin ja näin vähän, että se on ollut semmoinen. Se päti ehkä paremmin silloin, kun budjetit, siis rahat kasvoivat, mutta nyt se ei oikein mene läpi. Sosiaaliturvan aukot ja tekijäoikeuden uhat on myös tietenkin niin kuin sellaisia, jotka kuuluu niin kuin molempien otsikoiden alle. Muutamissa vastauksissa viitattiin taiteen taloudelliseen merkitykseen. Tosin sanottiin, että siitä ei ole tietoa. Siitä itse asiassa Tilastokeskuksessa on tehty jo monta vuotta kulttuurisatelliittitilinpitoa, joka nyt siinä on omat puutteensa, mutta kuitenkin meillä nyt sitä tietoa jonkin verran on, sitä täytyy vaan tulkita. Missään en nähnyt sellaista viittausta, että olisi puhuttu terveys- ja hyvinvointivaikutuksista, siis sen tutkimuksen tärkeydestä. Se on kuitenkin niin kuin siinä piirissä, missä olen viime aikoina liikkunut, esimerkiksi tässä ACK-tutkimuksessa, niin se on kuitenkin ollut semmoinen aika keskeinen, varmaankin osin ihan puhtaasti tämmöinen mielenkiinnon kohde. Tutkijoiden niin kuin selvitykset haluavat ehdottomasti tietää, mitä ne ovat, mutta sehän on myöskin semmoinen keskeinen, jota voitaisiin käyttää lobbauksessa, jos tämmöisiä niin kuin vaikutuksia pystytään osoittamaan. Eli kaiken kaikkiaan tämä järjestöjen kaipaama tieto on tämmöistä hyvin pragmaattista, instrumentaalista käyttökelpoista, siis pääpiirteissään, voisi näin sanoa. Sitten mä jäin sitten miettimään tämän oman taustani pohjalta sitä, että mitä mun mielestä olisi tarvetta tutkia. Osinhan nämä on samoja asioita tietenkin, mitä niissä vastauksissa sanottiin, mutta ehkä vähän silleen eri näkökulmasta. Ja sitten tässä mä nyt kuitenkin pidän lähtökohtana sitä, että tämän barometrin teema on taiteilijoiden työskentelyedellytykset, mitä siellä määritellään, että ne taloudelliset, hallinnolliset, sosiaaliset, kulttuuriset ja materiaaliset olosuhteet, joita taiteellisen työn tekeminen edellyttää. Eli tästä näkökulmasta, mitä olisi tärkeää tutkia. Ja kun mä olen siis alun perin politiikan tutkija koulutukseltani, niin tietysti mulle tulee hyvin, kun katsoo näitä vastauksia, että tämän päivän keskusteluakin miettii, niin vallan tutkiminen olisi kyllä tosi mielenkiintoista tällä alueella. Että kenellä on valtaa suhteessa näiden resurssien jakoon? Niiden resurssien jakoon, jotka määrää sitä, kuka pääsee tekemään ja millaista päästään tekemään ja missä päästään tekemään. Eli vallanjako taiteen kentällä. Siitä puhuttiin niissä vastauksissakin, siellä nostettiin esimerkiksi tämä sukupuolten välinen tasa-arvo. Ja sitten sukupolvien välisestäkin tasa-arvosta puhuttiin niin kuin joillakin aloilla esimerkiksi siitä, että miten vanhempi polvi voi olla instituutioissa töissä ja nuorempi polvi on pääasiassa freelancereina. Ja se tilanne on hyvin erilainen silloin. Ja sitten minua itseäni kiinnostaa tämän meidän ACK:nkin takia jo, ihan, mutta kaiken näköisten viimeisten keskusteluiden pohjalta. Ja myöskin Taikessakinhan tehtiin raportti maahanmuuttajapakolaistaustaisten, turvapaikanhakijataustaisten taiteilijoiden tilanteesta. Mutta ihan kaiken kaikkiaan niin kuin vähemmistö, etnisten ryhmät, maahanmuuttajat, että mikä asema heillä täällä on, että päästetäänkö heitä sisään,
päästääkö taiteen kenttä, päästääkö taiteilijat näitä niin kuin uusia ryhmiä sinne sisäänsä. Mun näitä, tätä asiaa ei mun mielestä pahemmin kyllä näissä vastauksissa otettu esiin. Siellä taisi olla ehkä yksi semmoinen kansainvälisten taiteilijoiden järjestö, mutta suomalaiset järjestöt sitten ei nosta tätä asiaa liiemmin esiin. Eli se kuulostaa vähän semmoista niin kuin rivien sulkemiselta. Sitten tämä kysymys Helsinki versus muu maa. Täälläkään ei ole paikalla kovin monta muualta maasta tullutta. Kulttuuripääoma. Se on hyvä, että teidät on kutsuttu paikalle. Ja sitten tämä kulttuuripääoma kysymys, sekin nousi ihan mielenkiintoisesti esiin muutamassa siellä kommentissa, että miten taiteilijaksi tuleminen, siis kysymys ei ole pelkästään siitä, että olisi taloudellista pääomaa, että olisi semmoista hyvästä sosioekonomista asema perheessä, että, vaan se, että niin kuin taiteilijaksi pääsemisessäkin ja siellä etenemisessä, niin tarvitaan semmoista kulttuuritaustaa, joka helpottaa sitä liikkumista niillä kentillä. Että tämmöiset kysymykset joka tapauksessa, mutta sitten tämän päivän teemoihin niin tämmöinen korporaation tai kiltojen valta versus rahoittajan valta. Niin kuin mikä näiden järjestöjen valta on suhteessa valtioon, tästä korporatistisesta järjestelmästä hän on puhuttu paljon ja aika viime vuosina, tai ehkä en tiedä miten paljon viime vuosina, mutta 10-15 vuotta sitten ainakin puhuttiin paljon ja tosi pahaa siitä, että nämä järjestöillä on valta. Valta nimetä edustajia näihin taidetoimikuntiin ja sillä tavalla. Ja ylipäänsä tämä kysymys siitä, että kun on, se kenttä on hajantunut, niin se on sirpaleinen. Se on vähän semmoinen niin kuin hajonnutta hallitaan sitten, että se on helppo, kun ne puuttuu se. Tämä teema on tullut lukuisissa tutkimuksissa esiin, että miten vaikea taiteen kentän on muodostaa yhtenäistä mielipidettä tietysti keskeisissä kysymyksissä, kun se on niin hajonnut. Eikä löydy sitä yhteistä mielipidettä. Ja se liittyy myös vaikkapa niin kuin itsensä työllistäjiinkin. Ja sitten tämä kysymys tästä, että mikä valta sillä taiteen kentällä nyt sitten on. Onko mitään tehtävissä tämän lisääntyvän niin kuin ohjelmallisen vastikkeellisen rahoituksen torjumiseksi tai sen vähentämiseksi? Eli kysymys tästä autonomiasta. Ja tämä taiteen asema ja arvostus yhteiskunnassa, sehän liittyy vähän samaan, että tarvitseeko se taide, siis se taide taiteen vuoksi ei enää riitä argumentiksi, vaan meidän tarvitsee osoittaa näitä kaikennäköisiä välillisiä hyötyjä ja sitä vastikkeellisuutta. Että mikä se on enää se asema siellä? Pitääkö se koko ajan niin kuin ostaa niillä muilla hyödyillä? Ja mikä on sitten semmoinen maksuhalukkuus? Mä en tarkoita pelkästään sitä, että kuinka paljon niin kuin haluttaisiin maksaa lipuista tai jotain muuta, vaan ihan siitä, että siitä voi puhua siinäkin tapauksessa, että veronmaksajat, kuinka halukkaita ne on maksamaan jotakin kulttuurista, siitä huolimatta, että ne ei itse käyttäisi sitä. Että pitääkö ne sitä tärkeänä sitä niin kuin sivistystä, josta täällä kanssa puhuttiin. Mutta sitten tietysti keskeinen kysymys tässä vallan suhteen on tietenkin se määrittelyvalta, että mitä on taide, mikä on taiteilija, mikä on se laatu. Et kuka tai mikä ja missä määrittelee sitä laatua ja mitä eriarvoisuutta tuottavia mekanismeja sen niin kuin jotenkin universaaliseksi esittäytyvän laadun taakse piiloutuu. Että Roihantaaja just tässä taikeen tekemässään pakolaistaustaisista maahanmuuttajataustaisista taiteilijoista, niin hän puhuu just tästä, että miten tämä tämmöinen meidän niin kuin jotenkin itsestäänselvänä pitämämme laatu, niin se siellä onkin semmoista mekanismia, joka ylläpitää aika moista niin kuin sulkua siellä yllä. Ja se sama sulku voi olla suhteessa naisten tekemään taiteeseen. Se voi olla hyvin monenlaisiin asioihin, että sitä laatua pitäisi jotenkin saada purettua. Se on niin kuin, se on vallankäyttöä myös. Se pitäisi tehdä vähän enemmän läpinäkyväksi. Ja sitten minua kiinnostaa taiteen tuotantotavan ja työmarkkinoiden luonne. Siitäkin on puhuttu tänään aika paljon. Mutta tämmöisestä tutkijan kannalta on niin kuin äärimmäisen kiinnostavaa, mutta hyvin vaikeaa päästä kiinni siihen niin kuin verkostomaiseen tuotantotapaan, joka yleistyy ja yleistyy. Se on meille tosi se on kinkkinen juttu, että miten sitä lähtee tutkimaan, millaisella
tutkimusvälineelle, mikä näkökulma siinä on. Että maailmahan oli hirveän helppo 80-luvulla, kun oli kuntien kulttuuritoimija. Siellä oli kulttuurisihteerit ja oli tietyt rahat ja sitten kunnan organisaatiossa oli museo, joka tuotti niitä palveluja, niin siitä vaan laskee niitä, mutta nyt kun sitten asioita tehdään yhteistyönä, verkostoidutaan ja sitä tehdään yli rajojen, sitten ne niin kuin tuotantosysteemit, ne on yhtä tuotantoa varten ja sitten taas tulee joku uusi yhdistelmä. Niin tämä on kiinnostavaa, mutta siihen on vaikea päästä kiinni. Ja, mutta se on myös taiteilijoiden työn kannalta aika mielenkiintoista, että ne yhteisöt ja ympäristöt vaihtuu koko ajan. Kaikki on pelkkää projektia ja väliaikaista rahoitusta ja epävarmuutta. Ja sitten tähän ehkä nyt vähän löysästi, mutta toisaalta musta tuntuu, että kyllä se liittyy aika olennaisesti digitalisaatioon myös tähän verkostomaiseen toimintaan sekä Suomessa että yli rajojen. Koska kaikennäköiset yhteistyökuviot on loppujen lopuksi aika helppoja nyt, kun se yhteydenotto on niin kuin yksinkertaista ja saa tietoa ja näkee, mitä muut on tehneet. Sitten aina ikuisesti on hyvin kiinnostavaa taiteen työmarkkinoiden luonne, että miten siellä saadaan niitä työpaikkoja. Ja nämä kaikki asiat tietysti taas palautuu sinne valtaan. Et ei siellä ole mitään, kovinkaan monella taiteen alalla niitä työpaikkoja ei kyllä saada sillä tavalla, että työvoimatoimiston kautta. Mitkä on ne mekanismit, miten pääsee niin kuin niihin piireihin. Ja sitten liittyen tähän vaikka tähän Helsinki versus Muuma-kuvioon, niin pitääkö tulla Helsinkiin rakentamaan sitä uraansa? Pääseekö kiinni niihin verkostoihin mistään muualta? No sitten toi välitystoimintokysymys, siitä nyt jo puhuttiin tuossa paljon. Se oli musta mielenkiintoinen, että näissä kyselyvastauksissa välitystoiminnosta puhuttiin paljon. Ja itse asiassa aika myönteisestikin jopa kuvataiteilijat mun käsityksen mukaan, jotka on aikaisemmin ollut sitä mieltä, että välittäjät on uusi ryhmä, joka vaan vie rahat siitä välistä, niin suhtautuvat siihen myönteisesti. Mutta sitä välitystoimintoa ei kyllä siellä taas tutkimustarpeissa niin tuotu esiin. Sitten taiteellisen työn luonne ja taiteilijan kompetenssi on sellaisia. Me tuossa AC-kuolessakin Työterveyslaitoksen ihmisten kanssa tätäkin pohditaan ja sitä, että tämä taiteen toimintaympäristö ja taiteen käsite laajenee. Ja minkälaisia asenteita sitten ja valmiuksia siellä kentällä on ja mitä on niin kuin siellä ammatissa olevissa taiteilijoissa, mitä siellä, minkälaisia asenteita sieltä löytyy, mitä sitten on koulutusinstituutioissa. Ja siellä on varmasti niin kuin innostusta, ennakkoluuloa, kaiken näköistä löytyy ihan silleen sekaisin. Mutta koulutusvaatimuksia se joka tapauksessa sitten tuottaa ja varmasti näitä täydennyskoulutusvaatimuksia myös. Se musta oli hyvin mielenkiintoista, että tuossa raportissa ei itse asiassa puhuttu taiteen soveltavasta käytöstä. Musta tuntuu, että siinä ei mainittu koko käsitettä lainkaan. Ja se oli mulle silleen jännittävää, koska mä oon nyt ollut naimisissa tämän keskustelun kanssa. Mä yritän torjua sitä koko ajan epätoivoisesti, koska se siis ei välttämättä se kiinnostava mua, mutta kun meillä on semmoisia sanoja, jotka melkein tekisi mieli keksiä jotain uusia sanoja, koska niihin liittyy semmoisia konnotaatioita, että sitä keskustelusta ei aina välttämättä tule yhtään mitään. Niitä on, yrittäjyys on yksi semmoinen sana, tämä soveltava käyttö on semmoinen sana, että yrittäjyyskin on sellainen, että kuvataiteilijoilta, kun tekee kyselyä, niin jos laittaa niin kuin pilkkoo se niitä asioita, mitä yrittäjyyteen kuuluu, käyttämättä sitä yrittäjyyssanaa, niin niitä valitaan sieltä. Mutta kun käytät yrittäjyyssanaa, niin se torjutaan heti. Ja mutta se semmoinen, musta oli jännittävää, että niinku siitä asiasta ei liiemmin siinä ainakaan niinku tällä termillä puhuttu, eikä mun mielestä kauhean paljon muillakaan termeillä. Et se kertoo ehkä jotain sitten taiteilijajärjestöjen toiminnanjohtajista, en tiedä. Mutta tässä taiteellisen työn luonne, niin musta siinä on kauhean kiinnostavaa se, että ja varsinkin silloin, kun toimitaan näissä muissakin uusissa ympäristöissä, niin siinä se, että miten se ei ole täysin tietenkään muuttunut, mutta siinä on semmoista lisääntynyt, semmoista immateriaalista, aineetonta työtä. Just ajattelee yhteisötaiteilijoita, niin siellä toimitaan niin kuin suhteet, tunteet, prosessit, eli taiteenkin yhteydessä voitaisiin puhua tästä tunnetyöstä.
Ja sitten tämä fasilitointi, joka liittyy varsinkin nyt yhteistaiteilijaan, mutta varmaan niin kuin hyvin moneen muuhunkin taiteilijaan, joka toimii siellä soveltavalla kentällä. Et onkin jotain semmoista ryhmätyöskentelyn edistämistä erilaisin keinoin. Ja meillähän on kaikki, me istutaan niin kuin viikko toisensa jälkeen, me ollaan jossakin tilaisuudessa, me kulttuurihallinnon ja tutkimuksenkin ihmiset ja taiteilijat teki, niin jossa on joku fasilitoija. Tämä on nyt yksi näitä päivän sanoja. Mutta mä en puhu tämän pitempään, koska mä toivon, että tulisi jotain keskusteluakin. Kiitos. Kiitos Sari Karttunen. Nyt tähän otetaan yksi tai kaksi kysymystä, jos teillä on Sarille. Saanko minä sanoa, että yllättävän napakkaa argumentointia tutkijalta? Toivottavasti ymmärretään tämä oikein, mutta olin siitä iloinen ja otettu, koska meillä virkamiehillä on taipumusta sitten pitää joskus vähän matalampaa profiilia, niin tykkäsin tästä. Tuo Kupore onkin yksityinen säätiö. Ai siitäkö se johtuu. Tuosta valtatutkimuksesta sen verran, että heti tietenkin on mielenkiintoista ajatella, että joo, missä meidän vallan kamareissa määrärahapäätökset milloinkin tapahtuu. Mutta sitten toinen puoli heti, että entäs muilla politiikan lohkoilla, että olisiko meillä opittavaa siitä, miten alkutuotannon väki loppaa 3M tai TEMiä tai miten yrittäjät, järjestöt loppaavat omaa asiansa, että tavallaan se oman pesän tutkiminen on kiinnostavaa, kun se on niin kiihkeää ja likaista peliä seurata sitä, mutta kuinka paljon me voitaisiin oppia siitä, että me tutkittaisiin, mitä muilla politiikan lohkoilla tapahtuu. Niin tämä tuli mieleen tästä tutkimuspuolesta. Mutta niitä kysymyksiä. Tai kommentteja. Paula, no otetaanpa herra sieltä ensin. Niin. Oma väki ensin aina joutuu väistämään. Mun nimi on Tomi Purovaara. Mun ääni on nyt tällainen vähän aikaa. Mä edustan Suomen kansainvälisten taiteilijoiden keskus ry:tä, joka äsken mainittiin. Ja tää mun puheääni on aika symbolinen nyt siihen asemaan, mikä tällä porukalla on. Eli niin kuin puhuja äsken kertoi, niin tämäkin asetelma, missä nyt ollaan, missä on järjestöjen toiminnanjohtajia kasassa, ja kun me katsotaan toisiamme, että minkä näköistä väkeä täällä on, ja me puhutaan siitä vallasta, mitä järjestöt käyttää loppaamisessa ministeriöihin ja muihin rahoittajiin suhteen, ja me ajatellaan, että minkälaiset ne on ne edustukset, mitä näissä järjestöjen hallituksissa on, ja mitkä ne agendat on. Ja samalla jos me katsotaan meidän ympäröivä yhteiskuntaa, joka muuttuu kovaa vauhtia yhä monimuotoisemmaksi, niin tämä on yhä keskeisempi asia. Ja jos mulla olisi vähän paremmassa kunnossa ääni, niin voisin puhua vähän pidempään, mutta toivon, että tämä keskustelu myös tutkimuksen puolella jatkuu. Kiitos. Siis, tämmöisiin kabinettikeskusteluihin sopii loistavasti tuo ääni. Haluatko Sari kommentoida? No kyllä se tutkimuksen puolella varmaan jatkuu ja voimistuu ja toivottavasti se sitten niin kuin tämmöisessä keskustelussa sitten kentällekin kantautuu ja toivottavasti kentällä tapahtuu muutoksia. Sitten lyhyesti vielä Paula Karhunen. Toi oli kiinnostava lista, tämä tutkijan oma lista tässä ja varsinkin tämä valta. Ja siinä tarttuisin tähän vastikkeellistamisen tutkimiseen ja olisi tosi kiinnostavaa niin kuin seurata sitä, että miten rinnan kulkee niin kuin taiteen arvostus, rahoitus ja taiteen kentän ja myös meidän virkamiesten niin kuin hirvittävän vahva pyrkimys vastikkeellistämiseen. Koska mä väitän, tai jos en uskalla väittää, niin kysyn, että eikö me myöskin itse tehdä tätä niin kuin tämmöistä vastikkeellistamista tai oletetaan, että joku odottaa sitä. Ja nyt kun tätä keskustelua on käyty siitä taiteen hyödystä, joko taloudellisesta, työllistävästä tai hyvinvointihyödystä noin 15 vuotta, niin samanaikaisesti me kuitenkin puhutaan siitä, että taiteen arvostus ei ole korkea tai se on jopa vähentynyt.
Ja samanaikaisesti me ei voida nähdä esimerkiksi taidebudjetissa mitään niin kuin ratkaisevaa nousua, vaikka me on epätoivoisesti yritetty todistaa jotakin vastikkeellisuutta. Niin tämä olisi aika kiinnostava seurata, että onko todella näin? No, tähän voisi ainakin vastata sen, että eihän me niin kauhean hyvin ole vielä ainakaan onnistuttu osoittamaan vaikkapa taiteen taloudellista merkitystä, että mä muistan, että OKM:kin siinä vaiheessa, kun tämä kulttuurin satelliittitilinpito osoitti, että se nousee se kulttuurin bruttokansantuoteosuus, niin kovasti julkistettiin sitä. Nyt kun se on ruvennut vähän niin kuin laskemaan, niin nyt sitä ei enää puhuta mitään. Nämä on vähän tämmöisiä, siitä se huomaa sen semmoisen tendenssin ja sen kauhean legitimaation tarpeen ja sen sellaisen hyvin helpon alistumisen siihen vieraaseen orjuuteen, niin ehkä turhankin helpon. Et siinä sitten pitäisi puhua ehkä joistain tärkeistä asioista, muistaa puhua myöskin siitä taiteen niin kuin muista merkityksistä tai siitä päämerkityksistä. Hyvä. Kiitoksia, ja joko taputettiin, mutta nyt vielä vaikka uudestaan, niin kiitos. Ja seuraavaksi päivän viimeinen paneeli, ja puheenjohtaja Anu Miettinen, ole hyvä ja ota haltuusi oma väkeesi. Pääsen tähän väliin sitten vielä sanomaan sen, että tuon vastikkeellisuuden ja näiden hyötyjen se puhunta, mitä liittyy siihen, on sitten taas hyvä erottaa tästä laajasta sivistyspuheesta, jota myös tarvitaan, kun me puhutaan taiteen hyvää tekevistä vaikutuksista tai taiteen itseisarvosta tai puhutaan taiteesta ylipäänsä, niin meillä voi olla usein ihan pelkästään tämä pidämme yllä sivistyspuhetta ja sivistysvaltiota. Anu, täältä saat mikrofonia. Joo, eli hei kaikki, pyytäsin tänne panelisteja saapumaan tänne eteen. Mä voin sillä aikaa esitellä itseni. Eli Suvi, Kirsi, Ilkka ja Ahti, jos pystyisitte tulemaan tänne viralliselle panelistipaikalle. Tässä ollaan puhuttu näistä positioista, mikä mun mielestä on tosi tärkeää. Ja mä itse mietin, että mulla on tällä hetkellä 3 positiota. Että mä oon itse vapaa kuvataiteilija, tällä hetkellä myös ympäristötaiteen läänintaiteilija täällä Uudellamaalla. Ja sen lisäksi mä oon myös tutkin, eli teen ihan valtiotieteelliseen tämmöistä maisteritutkintaa politiikasta ja taiteesta. Tämä on ihan hyvä keskustelu, koska jossain vaiheessa ajateltiin, että tutkijat ovat aina täysin objektiivisia, eikä heillä ole mitään näkökulmaa, josta he suuntaisivat omia ajatuksiaan. Mutta mennään pidemmittä puhetta tähän paneeliin, ja siellä on yksi mikrofoni, ja mä jaan tätä toista. Ja tänään me joudumme olemaan, jotta Antti ehtii sanoa viimeiset kommentit, niin hyvin tarkkoja aikataulusta. Ja pidämme sen takia aika tiukkaa vauhtia. Tänään on toki puhuttu monista näistä asioista, joihin mekin palaamme. Ja ensimmäisenä pyydänkin kaikkia esittäytymään, mutta sen lisäksi on herättynyt kuumia tunteita ja osittain tähän liittyikin ensimmäisen kysymykseni, että yksi järjestö vai monta järjestöä? Eli vain 5% mukaan, jotka ovat vastanneet barometriin, niin taidejärjestöä oli liikaa. Eli kysytäänkin sitten, että onko taidejärjestöjä liikaa vai liian vähän, ja onko siitä hyötyä vai haittaa järjestökentälle, ja perustele vastauksesi. Mutta meillä puuttuu yksi panelisti täältä muuten. Mutta niin mä luulen, että tämä menee ihan hyvin, että toivottavasti hän saapuu paikalle, mutta jos ei, niin me pärjätään silti ja hyvin. Mä voin puhua kanssa enemmän. Mutta ole hyvä. No niin, eli siis Ilkka Niemeläinen, ja lyhyesti jos tästä taustasta kertoisin ensin, edustan siis Forum Artisin, ja olen Forum Artisin puheenjohtaja, taiteilijärjestö ja yhteistyöjärjestö, tämä yksi luukku, jota täällä on kaivattu. Niin mutta omasta taustastani sen verran, että mä olen niin kuin musiikkimiehiä 50 vuotta sitten aloittanut huruukkoiässä jo siis toisin sanoen. Ja ammattimaisestikin operoinut jo 40 vuotta rapiat alalla. Ja kun täällä jossain vaiheessa tuli esiin tämä, että minkä näköisiä ne on ne taiteilijat, jotka on onnistuneet elämään sillä taiteellisella työllään, niin tässä on nyt yksi esimerkki siitä, että tähän asti on pysytty hengissä. Ja jopa
Mulla on ollut jopa semmoinen hieno tilaisuus, että mä noin 10 vuotta ollut rakentanut itselleni työpaikan, jossa on ollut työsuhteessa tehnyt taidetta residenssitaiteilijan ja tuottajan ominaisuudessa omia produktioita. Eli se on mahdollista, mutta se vaatii kyllä niin kutsuttua luovuutta ja luovimista, eikä ole kovin helppoakaan. Mutta siis taiteenalani on pääasiassa musiikissa, mutta myöskin hyvin laveasti suuntautunut mediataiteen suuntaan. Mä oon oikeastaan, kun puhutaan digitalisaatiosta, niin olen aloittanut analogisaation aikakaudella tekemään elektronista musiikkia ja ihan niin kuin Suomen oloissa varmaan ensimmäisiä elävän elektronimusiikin esittäjiä. Ja sitten siitä luontevasti siirtynyt digitaaliseen maailmaan ja hyödynnän monennäköisiä erilaisia järjestelmiä taiteen sisältötuotannossa. Eli yrittänyt avautua ja halunnut avautua moneen suuntaan. Tämä tavallaan on ehkä sitten myöskin tukenut tätä mun roolia. Mä oon nyt 8. vuotta tässä Forum Artisin hallituksen puheenjohtajana ja mulla on ollut hyvin semmoinen omasta mielestäni avarakatseinen suhtautuminen taiteeseen ja taiteen kaikkiin eri ilmenemismuotoihin. Ne on aina kiinnostanut mua ja senkin takia tämä on ollut aika antoisaa puuhaa. Ja jos mä nyt menisin tähän varsinaiseen kysymykseen, että onko järjestöjä liikaa, niin mä en näkisi sitä nyt ihan sillä lailla. Se riippuu, miten tämä käsitetään, että meillekin aika usein tulee eteen, jopa ministeriön suunnalta selitetään, että me laitetaan 8 miljoonaa rahaa järjestöihin, ettekö te nyt osaa rakentaa sitä yhden luukun järjestöä jo näillä rahoilla, niin meidän järjestön rahoituksessa se 8 miljoonaa näyttäytyy noin 10 000 eurona. Ja meillä on yksipäiväinen ihminen pääasiallisesti täällä töissä. Kaikki muu tehdään niin kuin pienillä kokouspalkkioilla ja vapaaehtoisesti. Että mä esimerkiksi, kun kirjoitan lausuntoja ja teen erilaista taustatyötä, niin siitä ei saa mitään korvausta. Eli se on vapaaehtoistyötä. Ja sitten siitä, kun mä istun täällä koko päivän, niin mä saan 50 euron palkkion, josta verojen ja matkakulujen jälkeen jää 30 euroa käteen. Että ei tämä nyt niin kuin kauhean rahakasta puuhaa ole. Että kyllä tässä enemmän niin kuin vapaaehtoispohjalta toimitaan. Ja jos nyt siitä näkökulmasta sitten katsotaan tätä järjestölogiikkaa, niin mä sanoisin pikemminkin niin päin, että järjestöillä on liikaa, vaan järjestöillä on liian vähän rahaa. Joo, hei kaikille. Mä olen Suvi Oinonen ja mä olen Suomen Kirjailijaliiton toiminnanjohtaja. Mä olen ollut Kirjailijaliitossa töissä nyt 7 vuotta ja mun tausta on tekijänoikeusjärjestöissä ja koulutukseltani mä olen yhteiskuntatieteilijä. Eli mulla ei ole siis mitään kirjallista ambitiota tai osaamista muuta kuin asiatekstien kirjoittamiseen. Suomen Kirjailijaliitto taas on yksi vanhimpia taiteilijajärjestöjä, täyttää tänä vuonna 120 vuotta. Ja ehkä syytä sellainen identifioida sitä, että keitä liitto edustaa. Liitto edustaa suomen kielellä kaunokirjallisuutta ammattimaisesti kirjoittavia kirjailijoita. Ja sitten jos mennään tähän järjestöasiaan, itse kysymykseen, onko järjestöjä liikaa. 44 taiteilijajärjestöä. Mä pistin vähän ylös tuossa tuommoisia sanoja, mitä tähän taidejärjestökenttään tämän päivän kuluessa liitettiin, tai mitä mä oon kuullut muuten liitettävän. Ja ne on sellaisia, että se on pirstaleista, se on vähän sekavaa, siellä on piintyneitä asenteita. Joskus mä olen kuullut sitä, että se on eripuraista, ja sitten sanotaan, että pitää olla yksi keskusjärjestö. Mä jotenkin mietin, että kun näitä adjektiiveja, nämä on niin kuin sillä tavalla, että siellä on joku semmoinen jännä negatiivinen ajatus, että taiteilijajärjestöt on tietynlaisia, kun mä itse haluaisin, että taiteilijajärjestöstä puhuttaisiin, että kuinka monimuotoisia ne on, miten paljon siellä on erityisasiantuntemusta eri aloilta ja että miten taiteen kenttä on niin kuin rikas ja se näkyy myös siellä järjestökentässä. Että tässä on joku tällainen diskurssi, joka ruokkii tällaista negatiivista kierrettä, että taiteilijajärjestö on liikaa ja ne ovat ihan sekavia. Mutta mä näen sen sillä tavalla, että järjestöthän syntyy tarpeeseen. Ne syntyy siihen tarpeeseen, mikä taiteilijakentällä yksittäisillä taiteilijoilla on.
Ja se, että kun taiteen kenttähän on erittäin monimuotoinen, siellä on hyvin erilaisia ansaintalogiikoita, on sitten vielä taiteen aloja, ja taiteen alojenkin sisällä niin kuin taiteilijoilla on erilaisia ansaintalogiikoita ja tarpeita, niin kyllä ne on tarpeeseen syntyneet ne järjestöt ja sen niin kuin järjestön monimuotoisuus liittyy siihen kentän monimuotoisuuteen. Oikea kysymys on se ehkä, että miten paljon taiteilijajärjestöissä tehdään päällekkäisiä asioita. Et hukataanko ikään kuin resursseja sitä kautta, että tehdään niin kuin liikaa päällekkäisiä juttuja. Et sitä ei ole tutkittu. Sitähän voisi tutkia, että minkälaisia tavoitteita eri järjestöillä on ja mihinkä tarpeeseen ne on syntyneet ja mitkä niiden niin kuin strategiat on ja tavoitteet. Ehkä mä lähtisin sieltä sitä purkamaan, enkä sanoisi, että niitä kategorisesti on jotenkin liikaa. Yhteistyötähän täällä on paljon aikaisemmin niin kuin toivottu, ja ehkä voisin sanoa sen, että yhteistyötähän tehdään tällä kentällä ihan valtavasti. Forum Artis on yksi, meillä tekijäfoorumi vilahti tuossa. Meillä on kaiken maailman vapaiden taiteilijan sossuryhmä ja muuta, jossa samanhenkisiä ja niin kuin samojen asioiden ja ongelmien kanssa taiteilevia järjestöjä niin kuin löytyy, kun vaan lähdetään hakemaan niitä kumppanuuksia ja yhteisiä asioita sieltä. Ja sitä me kyllä tehdään, ihan voin rehellisesti sanoa, että sitä taiteilijajärjestö tekee. Se näkyykö se sinne virkamiehille kunnolla, näkyykö se poliitikoille kunnolla tai vaikka tutkijoille, joita täällä oli paljon, niin se ei välttämättä sinne näy. Taiteilijajärjestöt on hyvin pienillä resursseilla niin kuin kaulaansa myöten töissä olevia järjestöjä. Ei meillä ole aikaa raportoida sitä, että kuinka paljon me teemme yhteistyötä tai edes avata niitä yhteistyömalleja niin kuin sillä tavalla, että se olisi kovin läpinäkyvää. Sen takia, että me niin kuin tehdään sitä päivittäistä työtä siellä kädet niin kuin savessa. Hei vaan ja hyvää myöhäisiltapäivää. Mä olen Kirsi Korhonen, Suomen taiteilijaseuran toiminnanjohtaja. Olen ollut tässä tehtävässä nyt pian 2 vuotta, mutta koko työurani, joka alkaa olla jo aika pitkä, niin olen tehnyt kulttuuri- ja taiteen palveluksessa. Mä olen koulutukseltani humanisti ja ylpeä sellainen. Olen ollut yksityisellä sektorilla, olen ollut kolmannella sektorilla kansainvälisissä tehtävissä ja tuolla akateemisessa maailmassa. Ja olen tehnyt kaikkien taiteen alojen kanssa yhteistyötä, nyt siis kuvataiteen parissa. Tämän päivän anti on ollut runsas, ja musta tuntuu, että aika monella muullakin kuin minulla niin risteilee päässä ihan valtavasti ajatuksia. Kiitos siitä Taikelle ja Kuporelle ja kaikille alustajille ja puheenvuorojen pitäjille. Ne ei varmaan vielä ole jalostunut sen kummemmiksi kirkkaiksi helmiksi, mutta jotakin kommentteja nyt tähän kysymykseen. Komppaan tässä nyt Ilkkaa ja Suvia ja muutama huomio tästä, että pitäisikö olla yksi iso kattojärjestö. Ensinnäkin mun mielestä, jos mä oikein ymmärsin nyt tätä barometria, niin siellähän ei suinkaan puhuttu tavallaan yhdestä keskusjärjestöstä, vaan yhteistyöstä. Ja niin kuin Suvi tässä sanoo, niin me tehdään tosi paljon yhteistyötä. Meilläkin on muun muassa Kirjailijaliiton kanssa useampikin keitos tässä meneillään. Ja monesti ne, Suvi sanoi, että ei ehditä niin kuin kaikesta raportoida, mutta monesti ne on myös asioita, joista ei silloin, kun ne on kesken, niin ihan hirveästi viestitä niin kuin julkisuuteen, koska ne on sen tyyppisiä asioita, että on löytynyt se keskusteluyhteys esimerkiksi poliitikkoon tai sivistysvaliokuntaan tai ministeriin. Se on keskeneräinen asia. Ja sitten mä sanoisin näistä järjestöistä tai tämän tyyppisestä järjestöstä, jossa itse olen työssä, eli kattojärjestöstä tai keskusjärjestöstä, että se edunvalvonta on vain yksi tehtävä, jota me hoidamme. Että mun mielestä on hyvä tutkia erilaisia malleja tehdä työtä, mutta että
pitää muistaa myös, että kullakin alalla on niitä omia erityiskysymyksiä, että voin niin kuin Suomen taiteilijaseuran osalta sanoa, että edunvalvonnan lisäksi niin me sillä aika pienellä joukkueella niin teemme myös muuta ja usein se sattuu olemaan myös semmoista niin kuin paikkaustehtävää. Eli kun tältä kuvataiteen alalta puuttuu monenlaista asiaa ja me ollaan vähän niin kuin siellä ihan viimeisessä vaunussa, niin me paikataan niitä asioita. Esimerkiksi täydennyskoulutus on hoitamatta tällä alalla. Niin me tehdään muun muassa sitäkin. Et en mä näe, että miten joku keskusjärjestö nyt sitten kaikki nämä asiat handlaisi, mutta on varmasti mielelläni keskustelemassa erilaisista vaihtoehdoista. No niin, tässä tulikin aika samalla lailla selväksi niin kuin barometriassa, että todetaan, että järjestöjä ei ole liikaa. Että lähinnä, jos tämä nyt kiteyttää, niin se vapaaehtoistyö ja kaikki muu ehkä häviäisi sitten, jos olisi vain yksi keskusjärjestö. Että jos on pienempiä, niin se ehkä hajautuu ja on ehkä enemmän. Ja sain muuten kuulla, että Muusikkojen liittojen Ahti on kokenut rengasrikon polkupyörällä ja on siksi myöhässä. Kannatan ehdottomasti yksityispyöräilyä. En tiedä, onko julkista pyöräilyä edes vielä olemassakaan, mutta okei, no niin, mutta hän on kuitenkin tulossa paikalle, yritys on kova. Nyt sitten seuraavaksi todella napakka vastaus. Tämä on laaja kysymys, mutta mä tiedän, että me voitaisiin istua huomiseen asti täällä keskustelemassa tästä kysymyksestä. Eli mikä on tärkein asia juuri nyt, mikä pitäisi parantaa taiteilijoiden työskentelyedellytyksissä juuri teidän alalla? Aloitetaanko nyt Kirsistä? Tai suurin epäkohta, johon vastataan. Mun on pakko olla vähän dilettantti ja sanoa tässä, että samalla lailla kuin kuvataiteilijan ansainta nojaa niin moneen tukijalkaan, niin meidän pitää yhtä aikaa olla parantamassa monenlaisia asioita, mutta se, mikä tänään on tietysti tässä Taiken tulevaisuudessa ja teidän ohjelmissa tullut esille, on tämä välittäjäportaan asia, ja se on kyllä erittäin tärkeä. Ja me ollaan mielellämme mukana siinä työssä. Meillä tällä hetkellä on ykköstavoitteena, joka me jaetaan muidenkin, niin kuin esimerkiksi taiteilijaseuran kanssa, on vapaiden taiteilijoiden eläkevakuuttamiseen liittyvät asiat ja se, että vapaataiteilija ei vakuuttaisi itseään yrittäjäeläkevakuutuksessa, vaan kaikki olisivat osa MYEL-vakuuttamista, missä apurahat jo tällä hetkellä on. Tämä on ehkä se, mikä meillä on ykkösasiana tällä hetkellä. No, meillä tietysti, kun me ollaan tämmöinen kattojärjestö, niin mehän ei edusteta vain yhtä taiteen alaa, vaan me koitetaan edustaa sitten jollain lailla kollektiivisesti kaikkia meidän jäsenjärjestöjä. Ja täällä on yksi semmoinen selkeä teema, jota me nyt varsinaisesti yritetään tehokkaasti edistää ja olla siinä vaikuttamassa, niin on erityisesti nämä sosiaaliturva- ja eläkeratkaisut. Eli se on sellainen niin kuin ehdoton prioriteetti ollut tässä ja se on meidän jatkosuunnitelmissa hyvin vahvana. Mutta sitten meillä on niin kuin koko ajan koitetaan tehdä töitä tämän vaikuttamistyötä nimenomaan päättäjien suuntaan ja kehittää tätä taiteen arvostusta myöskin sillä suunnalla, että ymmärretään se taiteilijoiden ansaintologiikka, se taiteen ominaisuus ja sen merkitys yhteiskunnassa ja sitä kautta saataisiin myöskin sitten se rahoitus ja nämä erilaiset muut etuisuudet samalle viivalle kaikkien muiden kansalaisten kanssa. Tämä on meidän niin kuin prioriteetti. Joo, kiitos. Nyt hypätään vähän eri asiaan, johon kyllä Sarikin viittasi täällä. Sari Karttunen katsoi läsnäoloja ja totesi, että ei ehkä hirveästi ole pääkaupunkiseudun ulkopuolelta. Nythän kuntavaalitkin tulossa ja ylipäätään alueellisuus on hyvä kysymys, että miten se näkyy eri järjestöjen toiminnassa. Eli jo barometrian vastaajista 74% oli pääkaupunkiseudulta. Se on aika huomattava osa. Toki täällä elää myös paljon taiteilijoita. Mutta miten te huomioitte omassa järjestössänne niin kuin tämän alueellisuuden ja eri alueilla asuvat ihmiset pääkaupunkiseudun lisäksi? Ja onko konkreettisia esimerkkejä? Toivon tähänkin napakkaa vastausta. Mä voin aloittaa, kun mulla on tässä hyvin napakka vastaus sikäli, että kun me ollaan kattojärjestö, niin meillä ei suoranaista alueellista toimintaa ole niin kuin meidän järjestön sisällä, vaan se tapahtuu jäsenjärjestöjen kautta. Että jäsenjärjestöt edustaa meidän hallituksessa
omaa maakuntaansa niin paljon kuin ylipäätään edustavat niin kuin suomalaisuutta kokonaisuutena. Meidän organisaatio on niin vaatimaton kooltaan, että me ei kyetä sellaiseen valtakunnalliseen toimintaan oikein mitenkään muuten kuin siis tätä kautta. Meidän liitossa on taas henkilöjäseniä ja heitä on siis 750 suurin piirtein tällä hetkellä. Niistä muistaakseni noin puolet on täältä pääkaupunkiseudulta, mutta ihan on niin kuin ympäri Suomea meidän jäseniä ja aika paljon itse asiassa meidän jäsenistä asuu myös ulkomailla. Heitä me ei voida oikein sitten tavoittaa, mutta konkreettinen esimerkki on se, että nyt tässä maaliskuun aikana ja huhtikuun ekalla viikolla kerran viikossa liiton toimisto jalkautuu tuonne maakuntiin. Me tehdään semmoinen jäsentapahtumakierros. Me käymme Jyväskylässä, Oulussa, Kuopiossa, Tampereella ja Turussa. Ja meillä on siellä jäsentilaisuudet ja lakimiehen klinikka. Ja jäsenet voi tulla sinne puhumaan ajankohtaisista asioista. Mä puhuisin oikeastaan kahdesta asiasta, että Suomen taiteilijaseurallahan on 6 jäsenjärjestöä, joista yksi on nimenomaan paikallisyhdistysten edustaja, eli Suomen kuvataidejärjestöjen liitto, mutta samalla lailla meidän hallituksessa on muitakin ihmisiä, jotka eivät tule pääkaupunkiseudulta. Ja sama näkyy muutenkin päätöksenteossa, eli meidän edustajiston rakenteessa. Mutta sitten käytännössä niin me kyllä paljon mietitään sitä, että miten me voitaisiin tavoittaa. Terve. Miten me voitaisiin tavoittaa ne taiteilijat, jotka ei ole tässä ihan hollilla. Meillä päättyi just semmoinen iso hanke, kuinka elää kuvataiteella, jossa meidän tuottaja-asiantuntija ja lakimies jalkautuivat ympäri Suomea, siis todella kävivät niin kuin ihan tuolta pohjoisesta tänne etelään ja lännestä itään ja pitivät paljon semmoisia paikallisia tilaisuuksia. Se on yksi tapa ja nyt ihan viimeisin meidän repertuaarissa on meidän neuvontalakimiehen koulutukset, jotka striimataan ja tiistaina meillä taisi olla 300 ihmistä siellä omilla työpisteillään tai kotonaan seuraamassa tätä koulutusta. Kiitos. Nyt hieman poiketaan ohjelmasta, mutta tervetuloa paikalle. Ja ehkä voisi mikin antaa Ahdille. Eli jos nyt lyhyesti kerrot järjestöstä, taustasta ja sitten meillä oli ensimmäisenä kysymyksenä tämmöinen, että onko järjestöjä liikaa vai liian vähän, niin jos napakasti vastaat myös siihen, olisi tosi kiva. Okei, joo, pahoittelut. Sain fillarin rikki, muuten hirmu kätevä väline, mutta ei just nyt. Muusikkojen liitto on 3400 jäsenen järjestö. Meillä on vähän reilu 20 paikallisosastoa ympäri maata. Suurin paikallisosasto on freelance-muusikot, jonkun 1100 jäsentä. Ja mitä kaikkea te olette järjestöistä kertonut, mutta muusikkoliitto järjestää, tai jäseninä on ammattimuusikkoja, on myös balettitanssijoita, oopperasta ja näin. Kolmasosa jäsenistöstä on noin kolmasosa kuukausipalkkaisessa työsuhteessa, lähinnä orkestereissa, kansallisoopperassa, ja sitten 2/3 vähän reilu on freelancereita. Osittain vielä työsuhteisia, mutta ehkä suurimmaksi osaksi kuitenkin itsensä työllistäjiä taikka ammattiharjoittajia eri muodoissa tai yrittäjiä. Ja onko järjestöjä liikaa, niin no, on vähän samanlainen kysymys, onko puolueita liikaa. Että sellainen diversiteetti on kai hyvä järjestökentässä olla. Kulttuurialalla mä näkisin, että aika tärkeä tuntuu olevan siis musiikkialalla se, että kaikille erilaisille muusikoille tai artisteille, taiteille löytyy just sellainen niin kuin oikea ryhmä, missä on se oikea fiilis ja just se oikea nimi. Että se on tosi pienestä kiinni. Että meillä esimerkiksi on ollut keskustelua siitä, että voinko mä nyt kuulua tuohon järjestöön, kun enhän mä nyt oikeastaan ole muusikko, kun mä oon artisti tai mä oon oikeastaan solisti. Tai mä oon, mitä, että se on niin kuin hirmu tarkkaa, vaikka sitä voisi ajatella, että se ei pitäisi olla niin tarkkaan, mutta se on kuitenkin monelle taiteelle sellainen identiteettikysymys, että kuuluuko siihen tai tähän ikään kuin viiteryhmään. Et siinä mielessä mä en niin kuin näe tuota kauhean relevanttina kysymyksenä. Että järjestöjä
tulee ja menee, syntyy ja kuolee. Joo, tässä oli myös, juuri kun olit saapumassa paikalle, niin puhuitkin jo teidän alueellisuudesta, teillä on paikallisjärjestöjä, mutta ehkä sä voit lyhyesti kommentoida, että miten alueellisuus ja paikallisuus näkyy teidän toiminnassa? No, 25% ehkä meidän jäsenistöstä on muualla kuin pääkaupunkiseudulla. Et siinä mielessä kyllähän tämä on pääkaupunkiseutu keskeistä toimintaa. Ammattitaiteilijat, ammattimuusikot on hyvin pitkälti pääkaupunkiseudulla, mutta tietysti tuollaisessa normaalissa järjestödemokratiassa niin sen äänen saa kuuluviin siinä määrin kuin saa, mutta kyllä mä väittäisin, että meillä toi ikään kuin se tie siitä, että tulee joku ajatus tai idea tai joku ehdotus, mikä haluttaisiin toteuttaa, niin se on aika lyhyt sit siihen toteutukseen kyllä vielä, että on kuitenkin aika pieni järjestö, eikä ole sellaista niin kuin kovin monimutkaista poliittista koneistoa siinä, mutta ihan normaali järjestödemokratia siellä toimii. Ja toki meillä on osastoja, joissa on aika vähän jäseniä, joiden on vaikea enää niin kuin sitä omaa toimintaansa pyörittää sillä porukalla, että kyllä se on tietyllä tavalla sellainen kuin pysyvä haaste, että miten toiminta jossain vaikka, ei tarvitse mennä sen kauemmas kuin Forssaan tai johonkin, missä on oma järjestö, niin se on jo tietynlainen haaste, ihan vaan sen pelkän toiminnan pyörittäminen siellä. Kiitos tästä kommentista myöskin. No, täällä aiemmin jo viitattiin tähän, oli edellisessä paneelissa keskustelua näistä taiteilija-apurahoista, että APC ja sitten tuli myös D-vaihtoehto. Mutta barometrian tutkimuksen mukaan suurin osa taiteilijoista kannattaa lukumäärän nostamista. Miten tämä näkyy teidän omassa toiminnassanne, ja nyt kun puhutaan hallitusohjelmista, edellinen on edelleen vielä voimassa, ja nyt on kuntavaalit, mutta kohta sitten tulee eduskuntavaalitkin, niin näkyykö tämä barometrian lopputulos jotenkin teidän toiminnassanne? Aloitetaan tästä vaikka Kirsistä. Kiitos. Näkyy, siis tässähän pitää tehdä joku valinta, että edunvalvonta on aina valintojen tekemistä, että kaikkea ei voi koko ajan liputtaa. Meidän hallitusohjelmatavoitteissa apurahat näkyvät sillä lailla, että me pääsääntöisesti edistetään apurahojen tason nostoa. Ja syynä siihen on se, että tämä julkinen apurahataso määrittää myös sen verottoman rajan. Eli jos me saataisiin niitä hissattua nyt vähän ylöspäin, niin se tarkoittaisi myös sitä, että niistä säätiöiden apurahoista ei maksettaisi niin suurelta osalta tai niin suuresta osasta sitä veroa. Mutta kyllä tuo lukumäärä tietysti keskusteluissa nousee jatkuvasti esiin. Ja tuossa, oliko se nyt viime kuussa, oltiin tällä porukalla vissiin ministerin pyöreän pöydän keskustelussa, jossa kyllä lukumäärääkin tavallaan nostettiin esiin ja kysyttiin, että olisiko tämä mahdollista, niin kyllähän se aika kylmä se vastaus oli, että tässä taloustilanteessa ei. Ja se on pitkä tie, siinä pitää varmaan tehdä sinnikkäästi työtä molempia asioiden eteen, mutta tällä hetkellä meillä se on se tason nosto. Joo, siis apurahat on, jos mä avaan vähän kirjailijoiden näkökulmaa apurahoitukseen, niin apurahat on kirjailijoille todella tärkeitä. Suomenkielisen kirjallisuuden markkina on pieni, ja jos me ajatellaan semmoista, että semmoinen 3000 kappaletta, kun myydään yhtä kirjaa, niin voi sanoa, että se on kohtuullisen hyvin myynyt kirja. Ja kirjailija saa siitä hyvässä lykyssä, jos saa sen kovakantisen normaalihinnan niistä 3000 myydystä kappaleesta, niin hän saa siitä 9000 euroa rahaa siitä myynnistä itselleen. Ja siihen kirjaan on kuitenkin käytetty silloin 1-2 vuoden työ, jotkut käyttää 7 vuotta. Se on tietysti yksilöllistä, mutta että tulot on pienet, apurahoitus on todella, todella tärkeä.
ja se oikeastaan mahdollistaa sitä kirjallisen työn tekemistä kirjailijoille. Et sen takia meillä kyllä hallitusohjelmatavoitteissa ja tavoitteohjelmissa muutenkin niin apurahojen sekä tason että määrän nosto on esillä. Ja erityisesti me ollaan käytetty tai katsottu myös, mitä tuossa aikaisemmin viitattiin vaikka Suomen Akatemian noihin apurahojen niin kuin summiin, mutta on jonkun verran sit arvioitu ja laskettu sitä, että miten paljon se valtion apurahoitus on tällä hetkellä jäänyt noista yksityisistä jälkeen, ja se on kyllä karun näköistä. Et nyt kun mennään, valtion vuosiapuraha on se hädintuskin yli 20 000 euron, niin sitten se on siellä 24 000 jopa 32 000 euroa tuolla yksityisellä puolella. Eli siellä on niin kuin jopa 12 000 euroa vuodessa on niin kuin valtion apurahoitus jäänyt jälkeen siitä, mitä yksityiset säätiöt parhaimmillaan pystyy apurahaa myöntämään. Että kyllä ilolla niin kuin sitä, että 100 apurahaa lisää ja vielä tasoa päälle, mutta mä olin siellä kulttuuriministerin pyöreän pöydän keskustelussa tästäkin asiasta paasasin niiden eläkkeiden lisäksi, niin kyllä se oli aika kylmä, niin kuin Kirsi sanoi, se vastaanotto, että tässä taloudellisessa tilanteessa se on mahdotonta. Joo, tämä on mehän siellä myöskin tietysti olimme, kun olimme sitä organiseeraamassa, ja mehän toki ajetaan kaikkea hyvää taiteilijoille, että se haluttaisiin tietysti apurahoja ja kaikkea lisää ja summaan korotusta ja niin poispäin, mutta itse asiassa me aloitettiin jo edellisen kulttuuriministerin kanssa nämä pyöreän pöydän yhteistyöt, ja niissä lanseerattiin teemaksi tämmöinen niin kuin yhteistyöpintojen, niin kuin kaikenlaisten yhteistyöpintojen kehittäminen ja niin kuin toiminnan edistäminen ilman, että rahoitusta suoranaisesti lisätään, vaan koitetaan etsiä, niin kuin paljon meidän hallituskin selittää, että purkaa näitä rakenteellisia ongelmia ja koittaa hakea sen yhteistyön kautta erilaisia synergioita, joilla voitaisiin niin kuin reaalimaailmassa mahdollisesti sitten lisätä tätä tukea tänne tekijöille, koska niin kuin Kirsi tuossa sanoi, niin me aika varmasti tiedetään, että lähitulevaisuudessa kulttuurille ei tule lisää rahaa valtion budjetista. Et se on aika niin kuin, sanoisinko, että hienoa on, jos tulee, mutta voisin lyödä isosta rahasta vetoa, että näin ei käy. Ja sen takia mun mielestä itse se ensiarvoisen tärkeää ei ole ehkä nyt spekuloida sillä, että saadaanko niitä apurahaa lisää, vaan sillä, että ryhtyy oikeasti toimenpiteisiin miettimään, että mitä muita keinoja voitaisiin löytää erilaisen yhteistyömallin. Ja tämä Petran puhe esimerkiksi tästä yliopistojärjestelmäyhteistyöstä, niin se lämmittää mun sydäntä, koska mä itse olen omaa uraani aikanaan rakentanut niin kuin vähän siltäkin kantilta ja pystynyt rakentamaan tällaisia itselleni tällaisia yhteistyöpintoja, ja mä koin sen hyvin hedelmälliseksi, ja mä toivoisin, että niitä olisi lisää. Mutta näiden yliopisto- ja ylipäätään koulutusleikkausten myötähän tämäkin resurssi on pienentynyt, että tämä vaatii entistä luovempaa ja innovatiivisempaa lähestymistä, että saadaan lisää rahaa. Joo, meillä ehkä apurahat ei ole niin, kuin niin painopistealueena ollut, eikä myöskään niin kuin hallitusohjelma tavoitteena, että ehkä esittävän säveltäjien puolella niin apurahan osuus toimeentulosta sekä niin kuin populaatiossa että yksittäisten henkilötasolta se on ehkä vähäisempi kuin sitten luovalla puolella, että se ei ole sillä tavalla meillä ollut niinkään painopiste. Totta kai olisi kiva, jos se olisi mahdollista, että niiden määrää voitaisiin lisätä, mutta me ei ole sen puolesta erityisesti kampanjoitu. Niin, tässä tuli hyvin esiin erilaiset taustat, mitkä vaikuttaa sitten, mitä asioita ajetaan eteenpäin. Ja tuolla nyt oli tullut yleisökommentti, että tässä taloustilanteessa lainausmerkeissä ei mukaan rahaa lisätä apurahoja. Höpö, höpö, pisara meressä valtiontalouden mittakaavassa. Kirsi haluaa heti kommentoida lyhyesti. Niin, tämä on varmaan se meidän kaikkien ajatus, kun me ajatellaan, että mitä menee jonnekin Talvivaaraan tai muualle, mutta että mehän ei voida pakottaa päättäjiä, ministereitä avaamaan niitä rahamassin naruja. Et me eletään siinä reaalitilanteessa, että meillä on useita, varmaan jokaisella on useita, mutta niin kuin rajattu määrä niitä edunvalvontatavoitteita kerrallaan. Ja sitten meidän täytyy niin kuin
vähän katsastaa, että mikä se tilanne on, että mitä asiaa kannattaa juuri nyt ajaa. Että se, että me ajatellaan, tai minä esimerkiksi Suomen taiteilijaseuran edustajana ajattelen nyt, että tämä ei ole nyt se, jossa kannattaa lyödä päätä seinään, vaikka sen nostan esiin aina, kun se on mahdollista, niin otan sitten jonkun toisen siitä repertuaarista, jolle ajattelen, että esimerkiksi tämä ministeri olisi, tai tämä kokoonpano sivistysvaliokunnassa olisi suopeampi. Ihan tosi lyhyesti sanon, kyllä mä sitä laskeskelin tuossa, että taiteilija-apurahojen määrän nosto, niin 2 miljoonalla saataisiin vuodessa jo todella paljon aikaa, niin mitä se 2 miljoonaa sitten ihan oikeasti tässä niin kokonaisuudessa on, niin se ei sitten ole juuri mitään. Näinhän se on. Tietysti, mitenkä sen nyt sanoisi, että ehkä tässäkin pitäisi kääntyä optimistiskin, vaikka realismi on aina kohdallaan, mutta että jos kaikki sitten ajattelisivat, että kyllä me saadaan sitä lisää rahaa kulttuuripuolelle. Mutta konkreettia on sitten eri asia. Sitten mennään hieman eri aiheeseen, eli mietitään uusia taiteenaloja. Niitä on varmasti joka alalla omat tämmöiset uudet, jotka tulee esiin. Ja vaikka ehkä taiteilijan oleminen ei sinänsä ole helppoa kenellekään, mutta varmasti semmoista, kun putkahtaa uusia asioita ja uusia välineitä ja uusia tapoja tehdä taidetta, niin nehän on marginaalissa jonkun aikaa muun muassa apurahoituksenkin suhteen. Mutta miten tämmöiset uudet taiteenalat sitten saa jalansijaa teidän järjestöissä? Aloitatko Ahti vaikka sieltä? Joo, mä mietin tätä, että mitä tämä niin kuin voisi tarkoittaa. Meidän järjestö on tämmöinen niin kuin ammattijärjestö ja meillä on tavallaan tämä muusikkoammatti noin hyvin laajasti käsitettynä, niin siinä ei ole sellaisia rajoja asetettu kyllä, että jos joku vaan pystyy hankkimaan toimeentuloa jollain sen tyyppisellä operoinnilla, jossa musiikkia esitetään, niin kaikki kelpaa niin sanotusti. Et meillä ei ole sellaista taiteen ala tai taiteen laji niin kuin kohtaista erottelua koskaan ollut, on oltu iloisia siitä, jos joku keksii jotain uutta, mutta ei ole niin kuin suhtauduttu siihen mitenkään erityisesti. Et silleen minulla on vaikea just tähän kysymykseen ehkä suhtautua. Ja sitten toisaalta ajatellen sitä myöskin, että musiikki noin käsitteenä niin on aika inklusiivinen, että onhan meillä tosiaan sit muitakin kuin muusikoita siellä järjestössä. Mutta tämä on sellainen näkökulma, joka ei ole meille tavallaan niin relevantti. Joo, ja mä menen taas sen meidän kattojärjestön selän taakse piiloon, koska meillä ne suodattuu ikään kuin nämä uudet formaatit sieltä jäsenjärjestöjen kautta. Tässäkin kaikki on meidän jäsenjärjestöjä, jotka on läsnä. Mutta näin niin kuin henkilökohtaisella tasolla, niin mä näkisin itse, että taidehan on niin kuin äärimmäisen laaja, monipuolinen, moniulotteinen, ja sen on syytäkin olla sellainen. Ja mitä enemmän tulee uusia erilaisia elementtejä ja purkautumismuotoja, niin sen parempi, koska silloinhan se taide, jota meiltä koko ajan tässä nyt peräänkuulutetaan, että pitäisi soluttautua yhteiskuntaan tehokkaammin, niin se taide soluttautuu vielä entistä tehokkaammin, kun se näyttäytyy mahdollisimman monessa eri muodossa ja formaatissa. Että henkilökohtaisesti tuen lämpimästi sitä, että ollaan suvaitsevaisia ja hyväksytään kaikki mahdolliset uudet mukaan. No, kirjailijaliiton kirjallisuuden kentässä nyt ei tule sille yksittäisesti uutta taiteen lajia. Meillä se on siis suomen kielellä kirjoitettua kaunokirjallisuutta, joka on tavallaan se konteksti, missä me toimitaan. Siellä on kaikki kaunokirjallisuuden lajit. Tietysti näytelmät on sitten näytelmä, niin kuin puhtaasti näytelmäkirjailijat on näytelmäkirjailijaliitossa. Ehkä lähimpänä tämmöistä niin kuin uutta taiteenlajia niin kuin suhteessa meidän järjestöön edustaa lavarunous. Runous on tällä hetkellä sellaisessa tilassa, että siis sitä tehdään paljon ja esitetään paljon. Ja se on muuttamassa sillä tavalla muotoaan, että isot kustantamot ei esimerkiksi runoutta juurikaan julkaise. Ja isot kustantamot saattaa vaikka 2 kokoelmaa on heidän kustannusohjelmissaan vuodessa. Eli se niin kuin painettu runous siinä muodossaan niin tuntuu vähenevän. Ja voi olla, että tulee jossain kohtaa meilläkin sitten niin kuin keskusteluun se, että kun
Et entä kun se ei ole painetussa kirjamuodossa enää samalla tavalla, vaan se on jotakin, jota esitetään, että se alkaa lähestyä sitä esittävää taidetta. Mutta me ei olla siinä vielä, mutta tämmöistä on jossain yhteyksissä pohdittu, että mikä on suhde niin kuin runouteen silloin, kun sitä ei ole painettu, vaan sitä vaan esitetään. Suomen taiteilijaseurassahan puhutaan vain kuvataiteesta, ja sen muodot on tietysti viime vuosikymmeninä laajentuneet ja raja-aidatkin kaatuneet jossain määrin, että tämä ei ole sinänsä niin kuin semmoinen akuutti asia, että meidän jäsenjärjestöistä nimenomaan muu ry on se, jossa on enemmän tätä niin, kuin, niin sanottua uudempaa välinettä käytössä ja paljon hyvin erityyppisiä taiteilijoita, mutta ehkä mä nostasin tässä pikemminkin sen, että ainakin meillä kentässä on enemmän ja enemmän taiteilijoita, jotka kuuluu useampaan meidän jäsenjärjestöön. Se kertoo tietysti siitä, että se semmoinen väline, uskollisuus yhden välineen, yhteen välineeseen sitoutuminen ei ehkä enää ole kaikilla niin merkittävää, ja sehän näkyy tuolla koulutuksessa, on näkynyt jo 10-20 vuotta se, että ihminen saattaa hakeutua vaikkapa taidegrafiikan koulutusohjelmaan Kuvataideakatemiassa, mutta itse asiassa tehdä lähes koko tutkintonsa koostamalla sen erilaisia opintoja ihan toisista koulutusohjelmista. Tässäkin tuli hyvin esiin erilaiset taustat. Sitten mennään kanssa, mitä tänään on puhuttu tästä palkattomasta työstä, eli barometrien mukaan 93%, mikä on aika huikea luku, koki palkattoman työn ongelmana omalla alallaan. Ja mä ajattelin, että tästä sitten voitte kertoa, ehkä nyt saa revitellä ihan räikeimpiä esimerkkejä, millaista palkatonta työtä olette kuulleet, että teidän alalla on tehty, ja siitä sitten voidaan lyhyesti mennä yleisökysymyksiin ihan kaikista näistä aiheista tai ihan jopa puhumattomistakin asioista. Mutta Kirsi, jos aloitat, ole hyvä. Kiitos, pääsen lempiaiheeseeni. Niin sanottu MU-sopimus, eli näyttelypalkkiosopimus, on Suomen taiteilijaseuran hallitusohjelman tavoitteiden ykkönen. Siitä on ollut jo tänään muutamakin maininta ja tästä ilmaisesta työstä, mutta vaikka sitä esiintyy kaikilla aloilla, niin kyllä se kuvataiteessa on erittäin määräävä piirre valitettavasti ja koskee hirveän suurta osaa meidän jäsenkentästä. Siihen on tietysti monta syytä. Yksi on se, että meiltä puuttuu nämä työllistävät rakenteet. Eli se on tavallaan niin kuin sisään rakennettu tähän alaan. Mä ottaisin parikin esimerkkiä vähän erilaisia. Toinen on tämä aamullakin mainittu VOS-prosessi, joka ehkä kertoo myös siitä, että kuinka eriarvoisessa tilanteessa eri taiteen alat on ja kuinka paljon meillä on vielä kurottavaa, että me päästäisiin semmoiseen tilanteeseen, jossa meillä olisi niinku semmoinen yhteinen pohja, jotta me voitaisiin ruveta miettimään sitä yhteistä keskus- tai kattojärjestöä. Varmaan teistä useimmat on seurannut tätä VOS-keskustelua ja sitä, että meneillään on VOS-järjestelmän uudistus, ja kun se työryhmä, 20-henkinen työryhmä julkistettiin, niin kyllä tietysti oli silmiinpistävää se, että siinä työryhmässä ei ole yhden yhtä kuvataiteilijaa eikä yhden yhtä kuvataiteen asiantuntijaa, ei edes taidemuseon edustajaa. Et jos me ajatellaan, että VOS-järjestelmä koskee siis orkestereita, teattereita ja museoita, niin tämmöinen rakenne siinä työryhmässä jo kertoo, että siihen asiaan ei aiota paneutuakaan. Ja me ollaan tietysti oltu yhteydessä tämän työryhmän puheenjohtajaan ja moniin muihin tahoihin. Ja meille on sanottu ihan selkeästi, että kuvataiteen asiat ei kuulu
kuulu tähän? No jos ne ei kuulu, niin mihin ne kuuluu? Siis eihän siinä kaikkia kuvataiteilijoiden asioita ratkaista, niin kuin siinä ei ratkaista kaikkia esittävien taiteiden asioita. Mutta että onhan se ihan, se on niin suuri vääryys, että mä oon ihan sanaton. Että voidaan sanoa, että tämä kokonainen kenttä raivataan tästä pois ja sen asioita ei käsitellä. Ja tämähän on juuri se paikka, missä pitäisi miettiä tätä näyttelypalkkiosopimusta ja ilmaista työtä tai hyvin huonosti ja epämääräisesti palkattua tai korvattua työtä, jota kuvataiteilijat tekevät taidemuseoissa. Ja kun ajatellaan, että se kuvataide on kuitenkin se sisältö, jolle taidemuseoiden toiminta pohjaa, niin jälleen olen sanaton. En keksi niitä, en ymmärrä niitä perusteluita, joita meille sieltä museopuolelta annetaan tämän asian legitimoimiseksi, mutta taistelu jatkuu. No, mun lemmikkiesimerkki nousi esiin semmoisessa selvityksessä, joka me tehtiin vuonna 2015 Teollisuustaiteen liitto Ornamon kanssa opetus- ja kulttuuriministeriön ja näitä näyttelyiden sopimus- ja korvauskäytäntöjä pohtineen työryhmän pyynnöstä. Me saatiin ihan valtavasti avovastauksia, joissa kuvataiteilijat halusivat tavallaan avautua siitä ilmaisen työn määrästä ja niistä esimerkkeistä, mutta tosiaan tämä esimerkki on kerrassaan pistämätön. Taiteilija kertoi, että hän oli ollut taidemuseossa mukana näyttelyssä, jossa hän teki seinämaalauksen, siis tämmöisen väliaikaisen teoksen. Hän ei saanut siitä minkäänlaista korvausta, mutta kun näyttely päättyi ja taidemuseon seinä piti saada taas siihen neitseelliseen kuntoon, häntä pyydettiin maalaamaan, siis lateksilla vetäsemään valkoiseksi seinä, niin hänelle maksettiin siitä maalaustyöstä. Niin tämä on mun mielestä oiva esimerkki siitä, että minkälainen ajatusharha tai epälogiikka on museoilla takana tässä. Että katsotaan, että taiteilija elää jollakin mahdollisella julkisuudella tai tulevaisuuden glorialla. Näkyvyydellä. Joo, kiitos Kirsi. Nyt mä joudun valitettavasti pyytämään, että kerrotte konkreettisia esimerkkejä napakasti. Mä yritän. Siis kirjailijoiden puolesta voisi sanoa nyt ensin sen, että se tulo, mikä tulee siitä niin kuin varsinaisesta työstä, niin sehän tulee kustannussopimuksella niistä myydyistä kirjoista. Et siellä voi olla montaa mieltä, mikä se sopimustilanne siellä on, mutta se ongelma kirjailijoiden kohdalla tästä ilmastyöstä ei liity niin kuin siihen, vaan se liittyy siihen, että kirjailijoita pyydetään erilaisiin tilaisuuksiin puhumaan, esiintymään. Pyydetään TV-ohjelmiin ja kaikkiin muihin mahdollisiin kissanristiäisiin. Tai pyydetään kirjoittamaan siitä, tästä tai tuosta ja palkaksi tarjotaan sitä näkyvyyttä, mainetta ja kunniaa. Ja tämä on niinku tavallaan se yleinen kuva. Esimerkiksi kirjamessut on hyvä. Siellä on, mä en muista mitä tällä hetkellä Helsingin kirjamessuille maksaa pääsylippu. Siellä käy noin 80 000 ihmistä. Kirjailijat eivät saa esiintymispalkkiota siitä, kun he ovat siellä töissä niillä lavoilla puhumassa kirjoistaan. Koska ajatellaan, että siinä markkinoivat sitä kirjaansa, sitten sitä myydään siellä kappaletta X. Toivottavasti, jos sitä on otettu riittävästi sinne messuille juuri silloin myyntiin. Että sieltä sitten se rojaltti aikanaan sitten ehkä seuraavan vuoden huhtikuussa tilille napsahtaa. Kirjailijaliitto on tehnyt 3-vuotisen tämmöisen kampanjan tästä ilmaistyöstä. Mä luulen, että osa teistä on niitä nähnytkin. Me ollaan tilattu ja maksettu myös palkkio 3 sarjakuvataiteilijalta, missä käsitellään tätä tematiikkaa tästä ilmaistyöstä. Ensimmäinen oli Pertti Jarlan, missä tämmöinen imelakaveri tarjoaa kirjailijalle töitä ja sanoo, että palkaksi on mainetta ja kunniaa, jonka jälkeen sitten tämmöinen luurangoksi laihtunut tyyppi syö sitten tältä paperilta tätä kunniaa ja mainetta. Ja tuolla on yritetty myös herätellä niin kuin tätä keskustelua jotenkin yleisemmällä tasolla. Että näitä saa kyllä kaikki lainata ja niin kuin, linkittää vaikka meidän sivuilta näitä. Ja sitten me ollaan käytetty sitä muutakin
Kaisa Lekan sarjakuvassa on esimerkki tämmöisistä tapahtumajärjestäjistä, jotka unohtaa sen sisällön ja siitä sisällöstä maksamisen. He ajattelee, että maksetaan tilasta, maksetaan tekniikasta, markkinoista ja sitten siitä palkasta ja sitten kirjailijalle tarjotaan lounas, kun se tulee sinne paikalle. Ja sitten tämä viimeinen on tämä Joonas Rintakannon kaikista uusin, joka todella hienosti levisi kyllä tuolla sosiaalisessa mediassa. Ja tässä on se sama tematiikka. Saat hyvää näkyvyyttä, se on arvokasta kuule. Teet tosi hienon jutun. Ja sitten sen jälkeenhän sulle tulee hirveästi töitä ja rahaa. Että tämä on se, minkä parissa me niin kuin paljon työskennellään. Meidän liitossa yritetään rohkaista meidän kirjailijoita myös siihen, että jos itse suostuu ilmaiseksi, niin tekee hallaa sitten koko niin kuin kirjailijakunnalle ja sitten samalla koko tälle taidekentälle. Joo, meillä nyt ei varsinaisesti foorumarttisissa ole erityistä agendaa tälle, mutta mä voisin niin kuin omalta alaltani ja ylipäätään ehkä taiteilijan näkökulmasta sitä korostaa, että tämähän pääsääntöisesti oikeastaan, varsinkin sellaisella taiteilijalla, joka haluaa kehittää omaa osaamistaan. Ja kun tämä ei ole niin kuin sillä lailla rinnastettavissa yritystoimintaan, että teen yhden hyvän tuotteen ja myyn sitä 10 vuotta ja vähän parantele, vaan tässähän tehdään koko ajan uusia teoksia ja sulta odotetaan sitä, että sä uusiudut. Ja varsinkin sitten, kun jos ollaan tämmöisellä monimutkaisemmilla taiteen alueilla, jos otetaan uusia teknologioita tai jotain muuta käyttöön, niin sehän vaatii sen teknologian opettelua ja omaksumista, joka on ilmaista työtä, ei siitä kukaan maksa. Ja ylipäätään siitä, että kun sen teoksen ikään kuin valmistaa, tekee sen sävelystyön tai jonkun ohjelmointityön tai mikä se ikinä onkaan, niin siitä ei koskaan yleensä saa rahaa. Se on korkeintaan se apuraha, jossa se sattuu saamaan. Mutta muuten siitä ei saa. Vain siitä, kun se on esillä jossain tai käyt esittämässä, siitä saat korvauksen. Mä voisin tietysti kertoa jo hauska anekdootin tässä vielä, joka liittyy tähän asenteeseen, on se, että mulla on tämmöinen yksi hyvä muusikkoystävä, joka osaa soittaa myöskin hanuria. Ja sitten siellä oli juhannusjuhlat sitten menossa ja kaikilla oli hauskaa. Ja sitten kuinka ollakaan jossain vaiheessa iltaa, sitten siellä tuli, Esa ei vedä sillä hanurilla ennätysäkkäiden polkkaa tässä juhannuksen kunniaksi. Ja sitten Esa sanoi, kun se tunsi sen kaverin, se sanoi, että hei, Pekka, hei, käy hakemassa ne peltisepän vehkeet ja me korjailemaan tuota mun kattoa sillä aikaa, kun me juodaan tässä tätä viinaa. No toi tyhjensi aika paljon tätä mun esimerkki varastoon, mut totta kai esittävän säveltäjien alalla niin meidän päämissio Muusikkojen liiton on niin kun, tai sanotaan näin, että mitä enemmän on ilmaista tai huonosti palkattua työtä, niin sitä huonommin me on onnistuttu siinä meidän tehtävässä, joka on tietysti huolehtia niistä työehdoista. Se ei ole niin kuin mikään uutinen, eikä me ei jakseta oikein tällä alalla enää ehkä niin kuin enää edes päivitellä sitä tai kauheasti paheksua, kun se on niin tavanomaista, että on näitä on, no, TV-kanavilla, kaikenlaiset gaalat, hyväntekeväisyystapahtumat, viimeksi keskusteltiin Espan lavasta ja tämmöistä, että näitä riittää, että sitä tarjontaa kyllä on sellaista työtä riittää, mistä ei makseta, mutta ehkä yksi asia, mikä jos on positiivisen niin kuin tavallaan toivon kipinän tuossa, niin se, missä niin kuin tällaisen järjestötoiminnan ja tämmöisen niin kuin juridisen regulaation ikään kuin keinot alkaa olla silleen, että ne ei niin kuin enää tämän kuumemmin toimi, kun ne nyt nykyään toimii, niin se, mikä jollain tavalla tuntuu toimivan aika hyvinkin, on toi some. Eli siinä, missä niin tarjotaan jotain niin kuin surkeata duunia tai jotain niin kuin kohtuuttomia ehtoja tai muuta, niin aika nopeasti tällaiset niin kuin ammattilaisten yhteisöt käsittelee sen asian siinä omassa toverituomioistuimessa. Se tuomio on aika nopea ja usein siinä käy niin, että nämä, jotka sitten tarjoaa sitä kohtuuttoman huonosti palkattua tai ilmaista työtä, niin ne joutuu tavallaan sellaiseen asemaan, että niiden on pakko perääntyä siinä. Ja se tuntuu olevan tehokkaampaa kuin tämä tämmöinen, tavallaan se sosiaalinen normi, mikä siinä vaikuttaa, on itse asiassa vahvempi kuin tämä juridinen normi, mitä me, että se on niinku hyvä asia. Kiitos Ahti, toi oli muuten todella hyvä kommentti, koska näinhän on. Mutta nyt mä haluaisin luovuttaa Antille puheenvuoro, mutta sitä ennen haluan kiittää kaikkia panelisteja, koska mä en tule varmaan saamaan enää puheenvuoroa tässä. Kiitos oikein paljon teille kaikille. Joo, minunkin puolesta kiitoksia teille ja kiitoksia teille. Mun muusikkoystäväni Juha-Matti Rautiainen, muuten ambient-muusikkoystäväni, siinäkin yksi genre,
niin sanoo aina, että älä koko ajan kiittele, että sano kerralla kunnolla se kiitos. Niin sitten se menee perille ja on niin kuin vaikuttava. Niin nyt kerralla kunnolla kiitos sekä sinne verkossa tilaisuutta seuranneille, että teille täällä, että kaikille panelisteille. Mä nappaan tuosta Kirsiltä semmoisen ajatuksen, että tämä päivä on tuonut tuonne niin kuin muhittavaksi paljon uutta ajateltavaa ja monta uutta semmoista niin kuin langan pätkää on löytymässä. Ja näin kuuluu ollakin. Ja on tietysti hyvä, että me lähdetään näitä lankoja nyt sitten tutkiskelemaan, etsimään niitä uusia ystäviä. Se on ollut selkeästi yksi päivän keskeinen viesti, että tätä yhteistyötä vain ystäviä tekemällä sitä saadaan lisää. Ja sitten, että lähdetään meidän talon näkökulmasta ehkä edistämään, mutta ehkä teidän talojen näkökulmasta ajamaan niitä asioita, niin vain sillä tavalla me saadaan muutosta aikaiseksi. Hyvää turvallista kotimatkaa kaikille. Nähdään toivottavasti 2 vuoden kuluttua samoissa merkeissä. Kiitoksia.